pitkäksi. 310 hevosvoimaa. Nuuppikakka tuolla. Nyt hyvät ihmiset, katsotaan tuolla. Kääntyy. Katsotaan näitä tehdä paraleelia. Rallin historiassa, varsinkin talviralleissa, Volkswagen kuplat oli yhteen aikaan ihan lyömättömiä. Leo Kinnunen on voittanut Pohjola-rallin, Ulf Grön on voittanut Pohjola-rallin Volkswagen kuplalla. No niin, tuolla historiaa Trabant P601. Ja Petti, Juhani Hintikko, Kari Kuos. Ei, nyt meni mun. Hyvin monen on huomioon. DDR-läiset tuli tänne isolla joukkueella ja veivät yleensä kolmoisvoiton Suomessa. Aika harvoin Suomessa muita autoja olikaan, mutta aina joskus oli. Tarina kertoo, että paikallisessa Itä-Saksan Sanomalehdessä oli iso otsikko, että nyt Siivalla on sitten vuosimallia 1965 Porsche 911. Autotyyppi, jolla, kuten aikaisemmin sanoin, niin tässä Harjulla Björn Valteman on valmisoivana jo. Autossa on sisäkamera ja videokuva on vielä tänään Keski-Suomalaisen nettisivuilla. Siinä oli todella kyllä menestynyt vuosi. Tulemme sekin tuolla.